Vain tunteella puhuvat tulevat kuuluiksi. Hajalie, Yhdysvallat 2016. Otan yberkyydin kyydin Hajaliehin kaupunkiin Maiemissa. Olen matkalla katutanssi-tapahtumaan, joka järjestetään pelastusarmeijan tiloissa. Kuljettaja esittäytyy Josephiksi. Joseph on teipannut koellautaan dollareita ja lapun, johon on kirjattu. Tipit ovat tervetulleita. Auton sisäpehdissä roikkuu pyhimyskoru. Tuohon aikaan Uber oli kieltänyt kuljettajien tippaamisen. Matkustan autosta lähes puolen tunnin ajan ja maksan lystistä viitisen dollaria. Joseph kertoo minulle, kuinka hän tekee 12 tunnin työvuoroja joka päivä, ei kuulemma ole vapaa ongelmia. Yksien vuokra Miamiissa tuohon aikaan oli keskimäärin 1500 dollaria kuukaudessa. Poimimme matkalta kyytiin nuoren naisen, jonka työvuoro elokuvateatterissa on juuri päättynyt. Hän jää pois rähjäisessä kylässä. Matkamme jatkuu. Joseph näkee kasvailtani, että olen hieman järkyttynyt, ja toteaa lakonisesti. Many of my customers live there. Monet asiakkaistani asuvat tuolla. Kuljettaja kertoo minulle, että monet hänen asiakkaistaan tekevät töitä ammateissa, jossa ei voi ansaita juomarahoja, eikä palkka riitä edes vuokran maksuun. Samaan aikaan mietin, kuinka juuri kuulin, että Miami, Miami Beachin rameiden ravintoloiden tarjoilijat tienaavat jopa 5 kuuteen tuhanteen dollaria kuukaudessa. Suurin osa sommasta muodostuu tietysti tipeistä. Melkein kaikki pilvenpiirtejä taloni ullakokerroksessa asuvista mallimimmeistä työskentelee osa-aikaisesti tarjoilijana. This is the American dream. Tästä Amerikassa unelmoidaan. Joseph toteaa ironisesti, kun ajamme vähävaraisten naapurustojen läpi. Minulla on epätodellinen olo. Saavun tapahtumapaikalle ja hyppään saman tien sisälle tanssijoiden muodostamaan rinkiin, eli saiferiin. Tanssiaskidit nyökkäilevät hyväksyvästi soloni päätyttyä. Katutanssitapahtumissa on kirjoittamattomat säännöt. Olen tanssinut yli 15 vuotta ja se alkaa tuntua kehossani. Silmiini osuu pari kaunista latinonaista. He ovat muksutanssijoiden mutseja. Katutanssi-tapahtumassa järjestäjiin kuuluva paikallinen pastori hyppää lavalle ja ottaa hodarikojulla touhunneen vaimonsa puheen päätteeksi kainalonsa. Vitsillä sisään taktiikka toimii aina ja pastori pitää kelpo puheen. Yhtäkkiä bolivialainen vaimo nappaa mikrofonin pastorilta. Hänen äänensä värisee ja kehonkieli on epävarma. Pastorin vaimo kertoo, kuinka hän oli äskeittäin auto-onnettomuudessa. Nyt hän aikoo joka päivä sanoa ihmisille, että rakastaa heitä. Paksu, sakea tunneverho laskeutuu nuoren katutanssiyleisön yllä. Ensimmäistä kertaa kaikki pysähtyvät kuuntelemaan. On täysin hiljaista ja tuntuu kuin aika pysähtyisi. Hetken hiljaisuuden jälkeen DJ pyöräyttää vinylilevyn soimaan ja kova äänisistä paukahtaa tapahtumalle tehty äänijingle. Haja liia, yeah! olen vaikuttunut. Ihailen pastorin vaimon kykyä haltioida katutanssiporukka ja ennen kaikkea hänen rakkautta tulvivaa maailmankuvaansa. Käyn usein sunnuntaisin ulkoilmatapahtumassa Miami Downtownissa, jonne paikalliset tulevat tanssimaan salsaa, tapaamaan ystäviään ja viettämään aikaa yhdessä. En ole ikinä nähnyt siellä ketään humalassa, vaikka osalla papoista näyttää olevan piilopulloja. Olen siellä myös Yhdysvaltojen itsenäisyyspäivänä, 4. heinäkuuta. Ihmisiä on tavallista enemmän, mutta ulkoilmalavan bändi on ohjeistettu soittamaan enemmän rockia ja kantria ja vähemmän latinalaista musiikkia. Valtaosin latinotaustainen yleisö odottaa, että milloin bileet oikein alkavat. Samalla kuitenkin aistin, kuinka varsinkin senioriikään ne ehtineet latinot ovat ylpeitä ja kiitollisia siitä, että he ovat nyt amerikkalaisia. Kun entisen kotimaan hittipiisi pärähtää ilmoille, Tanssitaan ylpeästi täysillä ja rintarottingilla tunteella. Joitain päiviä myöhemmin katson lähetystä demokraattien kansallisesta kokouksesta TV:stä. Kieltämättä hetki, jolloin afrikkalaiset ja amerikkalaiset äidit, jotka olivat menettäneet poikansa poliisien laukauksiin tai jengiväkivaltaan, astuvat lavalle, on koskettava. Mietin, kuinka jotkut ihmiset voivat olla noin vahvoja. Poikansa menettäneet äidit ovat nyt koko kansan edessä täynnä rakkautta, voimaa ja anteeksiantoa. Tosi myöhemmin Hillary Clintonia kritisoidaan siitä, kuinka jengi väkivaltaisuuksista menehtyneiden poliisien puolisoja ei oltu kutsuttu paikalle. Vaikuttaa siltä, että kuka tahansa Yhdysvaltojen seuraavaksi presidentiksi valitaan, hän joutuu määrittämään uudelleen sen, mistä amerikkalaisessa unelmassa on kyse ja ketkä siitä saavat unelmoida. Jään kuuntelemaan, mitä sanottavaa yhdemme taitavista puhujista Bill Clintonilla on. Bill Clintonin erityislahjakkuus puhujana on asettua eri kuulijoiden asemaan. Hän saa yleisön tuntemaan, että hän puuri, puhuu juuri sinulle. Clinton pudottaa itsensä välillä yleisönsä alapuolelle ja välillä puhuu visionäärisen ylväästi toivoa säteille. Hyvä puhuja kommunikoi selkeästi ja huomioi heterogeenisen yleisön tarpeet. Vain vahvat tunteet voivat muuttaa kuulijoiden maailmankuvaa. Puhujaa kuunnellaan vain, jos hän kykenee kuohauttamaan tunteita. Ennalta arvattavuus on puheen myrkkyä ja yleisö pitää aikaa jo ravistella hereille. Hiljaisuus on puhuja väkevin voimakeino, sillä se on puheen uutomerkki. Puhujalla on vastuunsa siitä, että hän saa yleisön kuuntelemaan. Puhumisen taito on luovan johtajan yksi tärkeimmistä ammatillisista taidoista. Jos et pysty vakuuttamaan muita, tiimisi ei vaivaudu ylittämään itseään jo kerta toisensa jälkeen eikä asiakkaasi uskalla hyvätä altaan syvään päähän. Paremmin puhumaan oppii havainnoimalla hyviä puhujia ja ennen kaikkea puhumalla useammin ja rohkeammin. Hyvässä puheessa on selkeyttä sisältöä muotoa ja ennen kaikkea tunnetta. Rakkaat ystävät, minun nimi on Timo Kiuru. Työskentelen globaalisti luovana johtajana ja olen ammattipuhuja tämä kappale, minkä luin, oli esimerkki otekirjastani Päiväkirja luovuudesta ja luopumisesta.